tuosta kulmasta ei näe. Jukalle tulee huomautus kontaktista. Ensin piste vielä Italialle. Liian kovaa. Vastustajan vahingoittaminen tai tyrmääminen ei ole tässä lajissa tarkoituksena eikä sääntöjen mukaista toimintaa, ja näin käyttää Koivunen liian kovia otteita. 15 sekuntia aikaa, nyt tarvitaan potku päähän, ja Giromassa pistää sen mitä Koivunen olisi tarvinnut, ja nyt suomalainen kokee kyllä sellaisen tyrmäyksen, että hän ei nouse tuosta 10 sekunnissa ylös. Pää pamahtaa pahasti tatamiin, että kyllä tuli lujaa nyt, että kyse. Sanbon potku ratkaisee tämän ottelun. Jukka Koivunen yrittää ylös, ei pysy millään tuolla tatamilla. Se voisi olla ulosajon paikka massalle, että ei se tietysti se on sillä kova. Lailla hieno voittaa ottelu, mutta... Mutta ei ole Koivusestakaan kyllä jatkajaksi. Joo, lääkäri sen määrää, että saako jatkaa enää sitten myöhemmin. Jos on aivotärä, se ei tietenkään jatka. Ja... Kyllä siinä kävi vähän vintti pimeänä tuossa välillä, ja sitten tosiaan se toi... Niin kuin, Tatami on kova, koska ei ole judotatami, että siihen pahalta näyttää. Giromassa potkaisi päähän. Se oli periaatteessa haku kolmeen pisteeseen ja hän kyllä onnistui, mutta löi ja potkaisi liian kovaa. Katsotaan mikä on tuomio. Tässä tulee kuitenkin tuo hänen vetonsa vielä uusintaan. Siinä on jopa palautus mukana, mutta silti se uppoo kantapää tonne ohimolle ja liian kovaa. Ja toivotaan, ettei käynyt mitään. Jukka Koivusen osalta, vaikka hänet julistettaisiin voittajaksi, kyllä ottelut päättyvät. Hän ei voi jatkaa. Hän ei ole siinä kunnossa, että pystyisi enää tässä 65-kiloisten sarjassa etenemään tämän pidemmälle. Massakin menee katsomaan. Reilusti käy massa pahoittelemassa tapahtumaa. Ei varmasti tahallinen ollut, ja itse asiassa noin kokeneelta kaverilta, niin Aika hassu juttu, että 4-1 johdosta lähtee edes hakemaan tuommoista hyvin riskialtista läpivetoa. Katsotaan vielä, mikä on sitten tuomio ja massan kohtalo tämän äskeisen jälkeen. Koivunen vilkuttaa kuitenkin sieltä. Häntä viedään pois baareilla. Hän antaa vielä signaalin yleisölle tervehdyksen kannustuksesta. Ja sieltä tulee tuomio, joka tekee Koivusesta tämän ottelun voittajan. Giromassan EM-hopeamitalimiehen potku on liian kova. Hänetkin hylätään. Koivunen voittaa, mutta Koivunen ei voitostaan huolimatta voi jatkaa enää 65 kiloissa. Joo, ei varmasti anna tuomari kovaa jatkaa. Ei voi niinku makoilemalla tuolla, ei voi niinku kyllä jatkaa otteluita. Että kyllä se selvä on, että molempien miesten taival päättyy tähän. Joo, kyllä tämä ei ole ikinä hyvä ratkaisu, mutta kyllä se turvallisuussyistä, koska tuossa ei noita suojia sen enempää ole, jolloin se on rajoitettu tuo kontakti, ja silloin kyllä niin kuin tällä kertaa näin.